Morjesta. Porschen kimpussa jälleen. Ei ole vielä tullut se osa tuohon katon korjaukseen, mutta huomasinpa, että tässä on toinen tommonen vähän tympeä vika. Tuo LCD-näyttö on tuolta tulleen väsynyt ja ei näy kokonainen numerot, niin tilasin siihen IP:stä uuden paneelin tohon ja kokeilenpa vaihtaa se nyt, jos saatais tää on ilmastointilaitteen ohjauspaneelit, jos saatais kaikki numerot tosta näkymään. Ja mä aloittelen sillä, että kokkelen irrottaa ton paneelin tosta. Ja vähän pelottaa, kun on 20 vuotta vanhaa muovia ja ettei se halkea. Mulla on tämmösiä irrotustyökaluja tuohon, mutta ensin mä ajattelin käyttää jokaisen kaljunkaverin perustyökalua eli hiusten kuivaaja ja vähän lämmittää tuota, että saa pikkusen lämpöä tuohon muoviin, niin ettei se vaan halkeaisi. Nyt on hetki föönätty sitä, niin tuolta asti. Tähän lähtee vielä yksi nokka. Noin. Hän lähti kohtuu helposti. Sitten tuolla on näköjään 4 ristipäätä ruuja tuolla nurkissa, niin panee siitä poikki. Ja viimeinen tuolta. Noin. Lähdepäs nyt sieltä. Sitten tämän pitäisi tulla täältä varovasti vetämällä poikkeen. Siellä on tommoset vastakappaleet noille ruuveille. Sitten täällä on liittimet. Tuosta pitää painaa ja samalla vetää, niin se lähtee irti. No. 4 chipaletta ja se olisi siinä. Sitten siirrymme pöydän ääreen ja alamme purkaan tätä ja katsotaan saataisiin kun me vaihdettua tuo. Sitten aletaan purkaan tätä härpytintä. Tuolla on ristipää. Noin. Lähtisikö tämä varovasti? Kannattaisiko se kääntää näin päin näköjään? Seitsemän kappaletta ristipäitä, pieni tuo kanta. Otetaan ne pois tästä ekaan. Täältä vielä viimeinen ruuvi irti. Noin. Sitten tuossa on tommosia pieniä väkäsiä. Tulee tuosta levystä läpi ja nämä pitää varmaankin taittaa sillä lailla, että tuo piirilevy menee sitten tuosta tai lähtee irti. Väkäset menee tuosta piirilevystä läpi, nämä pitää sitä paikallansa. Ei tarvitsisi mennä poikki. No niin, sitten kokeillaan varovasti nostaa. Tuo lähti ensin. Noin. Sitten tämän pitäisi irrota. Tää on vielä noilla väkäisillä tossa kiinni. Kokeillaanpa painella ne tuolta. Nyt on ne väkäiset irti ja nyt tämä lähtee tästä pois. Sitten tämän voi siirtää varmaankin vähäksi aikaa tuonne syrjään. Ja sitten aletaan katsoa mistä se löytyy se itse näyttö. Se ehkä hyvä pitää tää järjestys jollakin lailla. Tuolla on tämmöset pienet metalliset väkäiset, jotka pitää tuota paikalla, että näitä pitäisi painaa tuolta vähän sisäänpäin tai oikeastaan ulospäin, niin se täällä on tämmöset pienet kielet, jotka pitää tuota näyttöä tuolla paikalla. Nyt ne on painettu siltä pois.
Sitten tuolta tuli tommonen valkoinen levy. Tääkin pitää olla tietyn päin. Siellä on tommonen kolo tuolla. Ja sitten tuolla on tuo itse näyttö. Katsotaanpa saadaanko me se sieltä nätisti irti. Noin. Ja se siihen. Vähän valoa lisää, että näkee. Tuossa on IP:stä tilasin tämmösen ja nyt aukaistaan tämä ja toivotaan, että se on samanlainen tuo uusi näyttö kuin tuo vanha. Onko tällä nyt merkitystä kummin päin se laittaa? On sillä, että tuolla on tämmönen pieni pykälä tuolla lasi yläosassa. Ja täällä on se pieni pykälä tuolla. Voisi olettaa, että se menee niin kuin näin päin. Ja laitetaan tämä tänne. Ja jaha, se oli tietenkin vielä väärinpäin. Pieni haitta oli kyllä tuonne päin, mutta sitten oli näin päin väärinpäin. Eli nyt tuolla on tommoset pienet kolot näille päätykumeille, kun käänsi sen toisinpäin. Toinen tänne. On niin nakkisormet, että pysynyt siellä. Valkoinen on nyt sen tuntus menee oikein. Ai niin, sitten piti taitella noita haittoja tuolta pikkusen. Se pysyy tuo lasi tuolla alhaalla. Noin. Niin, tuo vanha poikkeen. Sitten olikohan tämä näin päin tässä. Noin. Ja sitten aletaan laittaa tätä takaisin tähän piirilevylle. Voiko se mennä väärinpäin? No, todennäköisesti se menee. Kummin päin tää? Ei se voi, koska tuossa on nuo reijät tietyllä lailla. Eli nyt pitäisi saada nämä pienet metalliväkäiset menemään tuosta piirilevyn reijistä niin kuin oikeaan kohtaan. Sieltä ne näyttäisi tulevan. Sitten vähän painaa tuota alaspäin, niin ne tulee kunnolla läpi sieltä. Ja sitten pikkusen varmaan kääntää tuota niin se näitä, että ne pysyy sitten tuolla. Noin. Käännetään tämä. Näin. Ai niin. No ne ruuvit vielä tuossa. Hyvä muisti. Niin olikin, että ne on 7 ruuvia. Mäpä törkkään ne nyt siitä seuraavaksi. Se oli viimeinen ruuvi. Sitten käännämme tämän tänne paikalleen. Ja sitten täällä oli vielä nämä. Se olisi kasassa. Komien näköinen ainakin. Sitten ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan. Koitamme taitella tämän takaisin paikalleen. Käyn tuota alimpaa. Ei ole pitänyt koskaan irrottaa. Täällä on tämmönen vastakappale. Niin tuo alempi ruuvi pitää tuota vastakappaletta paikallaan. Täällä on 4 ruuvia niin joka nurkassa, niin nämä alimmat pitää tuota vastakappaletta paikallaan ja
Ja sitten noilla kahdella ylemmällä kiinnitetään tuo itse yksikkö tuohon. Eli nyt ne vastakappaleet pitäisi pysyä siellä noin. Tuolla on tämmöiset urat tuolla sivussa ja täällä on tämmönen pitkä juttu, joka menee siihen uraan. Nyt se pysyy se vastakappale siellä paikallaan ja sitten varovasti pusketaan tuo tonne. Sinne se nyt meni. Sitten tällä käsittääkseni tuo itse radio kiinni. Ei radio vaan tuo ilmastointiyksikkö, mikä radio on. Taisi se ottaa kiinni. Noniin, nyt se olisi siinä paikallansa. Sitten tässä kehyksessä on tuommoiset siniset tapit, jotka menee tuolla oleviin reikiin, jos tämä on oikein paikallaan. Niin noin. Sitten on jäljellä enää testi, että kuinka meidän käy. Otetaan tuolta virrat päälle. Ja tadaa! Siellähän näkyy nyt kaikki numerot. Fahrenheitia on ja vaalinneen Suomalle. Noin. Tuntuisi toimivan. Jee, aika hyvä juttu. Eikä ollut kauhean kallis tuo, se oli parikymppiä. Äläpä nyt kilikuta sillä. Se oli parikymppiä tuo itse paneeli ja sitten parikymppiä, kun siinä tuli postikuluista, niin huokia oli. Ja jospa se seuraavat 26 vuotta sitten taas menisi. Tulisi vielä tuo katon se osa, minkä tilasin kanssa sieltä eBaystä, niin pääsis korjaamaan, että saahanko me tuo katto vielä liikkumaan. Mutta tää oli tämmönen ilmastointilaitteen näytön korjaus tällä kertaa. Palataanpa seuraavalla kerralla. Se on moro!